Tässä on mun aamupala puuro. Laitoin siihen vaniljakesoa päälle ja marjoja. Ja ostin Prismasta myös uuden muumimukin, koska mä vähän niinku keräilen muumimukea, niin ostin tällaisen tämän kesän sesonkimukin. Se olisi perjantai aamu. Mä en tajua, miten mun suomiloma on mennyt näin nopeasti, mutta on ollut ihan super kivaa. Mä eilen näin kavereita. Me käytiin Nokkalamajakalla kahvilla ja vaihdettiin kuulumisia ja oli ihana nähdä pitkästä aikaa. Mutta tervetuloa uuteen videoon. Mä ajattelin nyt tämän viikonlopun ajan vähän kuvailla teille mun tekemisiä ja syömisiä, koska nämä on mun viimeiset hetket Suomessa, niin kiva ottaa teidät mukaan tänne. Kello on jo noin paljon, mä en tiedä mihin nämä päivät oikein menee. Mutta mä tässä äsken vähän valitettavasti pakkailin mun kamoja. Mä otan edelleen tämän käsimatkislaukun siltä varalta, että hukkuu matkalaukku. Niin sit on ainakin noi tavarat, mitä mä tarviin, niin heti siellä. Ja sit otin tän repun. Ja mä vien Suomesta nyt tällaisen kirjan sinne, niin on vähän jotain suomalaista luettavaa. Mä en tässä viikonlopun aikana mun vanhempien kanssa vielä ostoksille, niin ostelen vähän herkkuja ja tuliaisia, mitä lupasin viedä kavereille Kanadaan. Mä en tiedä, huomaatteko te, mutta mä tässä suomiloman aikana aloin miettiä, että pitäisikö väriä vähän hiuksia, koska mä en ole nyt pitkään aikaan värjännyt, niin eilen aamuna varasin sitten kampaajan heti ja otin vähän vaaleita raitaa mun tukkaan. Se laittoi sellaisen sävytteen, niin se näyttää aika tasaiselta vielä, mutta täältä näkee, että on vähän vaaleita raitaa hiuksissani. Piristi mukavasti ja sain leikattua sitten latvatkin siisteiksi, niin kyllä kelpaa. Kohta mä syön lounasta, mutta back in the days mä olin iso JVG-fani ja mä oon halunnut käydä katsoa leffasta niiden elokuvan, niin Elisa Vihteestä sai vuokrattua tän, joten samalla kun mä syön lounasta, niin mä alan katsomaan tätä ihan parasta. Mä en tiedä, mihin tää päivä on oikein mennyt, koska kello on 8. Mutta me käytiin mun vanhempien kanssa yhden meidän sukulaisen luona kahvilla ja vaihdettiin kuulumisia, niin siinä meni toista tuntia. Ja sit käytiin Tokmannilla Rustassa, koska mä halusin ihan muuten vaan käydä kiertelemässä. Ja ei siis tarttunut mitään ihmeellistä mukaan, mutta ostin Tokmannilta yhden tällaisen vahvan minipän kuminauhan, koska mulla on vaan yksi tällainen Kanadassa. Ja sitten kampaaja suositteli mulle hiusöljyn käyttöön, niin ostin hiusöljyn. Vähän ponnareita, mulla on ollut Kanadassa vaan mustia, niin ostin nytten näitä. Tällaisia mun lempparikarkkeja. Nämä maistuu vadelmalta ja niissä on tällainen salmiakkijauho. Mä piennäsin sellaisia kuin kuumat kulkuset, niin nämä on ihan kuin niitä. Niin ostin näitä. Ja sitten mä ajattelin vähän tehdä jekun mun Kanada-kavereille. Ja antaa niille tällaisia tulisia nallekarkkeja, niin katsotaan miten käy. Mutta tässä oli mun kaikki ostokset. Ja mä ajattelin mennä nyt pikkuhiljaa suihkuun ja sit vaan rentoutua. Ja tänään me syödään iltaruoksi itse tehtyjä hamppareita. Joten pääsee sit nauttimaan suomalaisista hamppareista. Tietoisia tästä mun iho-ongelmasta, niin tää on alkanut mennä parempaan päin, se vielä punottaa tästä, mutta ne näpyt on kokonaan kadonnut ja sitä ei kutita tai mitään. Niin näyttää nyt siltä, että alkaa tehomaan noi antibiootit ja tää rasva. Ai että, näyttää niin hyvältä. Hyvää huomenta, se on lauantai-aamu. Kello on 9:30 ja mä syön aamupalaa tässä pikasti, koska me lähdetään vähän kaupoille. Me käydään vaihtamassa mulle lentokentällä rahaa Kanadaan, niin saan talletettua siellä sitten mun Kanada-tilille. Ja sitten me käydään Fazerin tehtaan myymälässä ja vähän muissa kaupoissa. Tässä on mun päivän asu. Monet oli kysellyt tästä topista, niin tää on Dynamitista Kanadasta. Täällä on hirveä tuuli.
Me tultiin nyt tänne Patserin tehtaalle. Myymällä vasemmalla. Se on uutuustuote. Tää on täynnä karkki. Mitä tää on? Se on maitoa. Täällä on lapuja. Täällä on kettukarkkipaitoja ja kaikkea kamaakin. No. Mä ostin nyt mun joukkueelaisille tuliaista. Ja itelle pahan päivän varalle suklaata. Nam. Koulut tekee välillä myös matkoit. Tää koko kassi maksoi vaan 45 euroa. Tää on ihan täynnä, joten... Niin jos joku teistä ikin tulee Vantaalle, niin kannattaa tulla käymään täällä, koska tää oli ihan superhalpaa. Niin saa halvalla karkkia. Vihdoin tultiin kotiin, kello on jo varttia vailla 2. Ja käytiin tuossa ruokakaupassa hakemassa lounaaseen vähän tarvikkeita. Mutta nyt kun on vielä Suomessa, niin otin taas testiin tällaisen uutuustuotteen. Ainoan paahteinen voi putke jätski, niin tää menee jossain vaiheessa testiin vielä ennen kuin lähden. Toinen asia, mitä mä halusin kaupasta, oli tällainen kauraleipä. Koska Kanadassa ei myydä kauraleipää, niin nyt vielä kun voin, niin syön tällaista ihanaa kauraleipää. Mä voisin näyttää, että mitä juttuja mä ajattelin viedä Kanadaan itelle ja kavereille. Itelle mä otin vielä Suomeen tällaisen makea mokapussin, koska tässä on 3 eri suklaata. Niin tällainen. Kanadaan vien kokonaisen rasian SMX-karkkia, niin ei tarvi ostaa mitään pusseja. Meillä on parin viikon päästä joukkueen kanssa sellainen sleepover-juttu, että me mennään niinku viikonlopuksi treenaamaan ja sitten yövytään samassa paikassa. Niin vien sinne luistelukaverille suklaata. Itelle otin 3 levyä suklaata. Nyt tulee oltua sitten 8 kuukautta siellä, joten näillä mennään. Nämä on pahan päivän varalle, mutta se paha päivä saattaa tulla vaikka jo ensi tiistaina, niin sitä ei koskaan tiedä, milloin nämä tulee syötyä. Mutta vähän suklaata. Siellä mun joukkuekavereille salmiakkia, koska joku niistä pyysi salmiakkia. Mä tiedän, että ne ei tykkää siitä, mutta silti ne pyyti. Sitten vielä itelle otin 2 karkkipussia. Tällaisia lumipanttereita. Ja sitten tällainen S-pussi, missä on vähän... Tää sisältää vähän kaikkea. Ja sitten huomenna käydään vielä Prismassa hakee vähän ruisleipää. Niin ajattelin ottaa vielä sitten irttareita. Ja ai niin, sit mä vielä vien mun kaverille sinne tällaisia jotain vodka-karkkeja. Mutta tässä oli kaikki mun ostokset sieltä. Ja seuraavaksi valmistellaan lounasta ja sit syödään lounasta, koska hirveen nälkä. Mutta nyt mä voisin vähän pakkailla. Mulla on nimittäin vähän tollasia lasipulloja, mitä mun pitää pakata, niin käärin niitä kuplamuoviin, ettei särry sitten tuolla laukussa. Musta tuntuu, että mä en jaksa mitenkään hienosti pakata mun laukkuja, mä vaan tungen sinne tällaisia muovikasseja. Mutta nyt mun pitää vähän paketoida tähän kuplamuoviin näitä, koska mä ostin mun parhaalle kaverille vähän tällaisia suomi-alkoholeja. Nom, tänään taas lounaaksi tätä kebab-vokkia. Niin hyvää. Yes! Hyvä! Kun on salaattirivistä täällä. Iltapalaks grilliruokaa. Viimeinen grilliruoka tänä vuonna. Nyt on sunnuntai-aamu ja mä oon syönyt aamupalaa ja meikannut, koska mä menen näkemään mun kaveria. Mennään kahville tuossa 11. Ja sit sen jälkeen mä lähden vielä mun vanhempien kanssa Prismaan tekemään viime hetken ostokset ja hankinnat. Koska huomenna aamuyöstä sitten lähtee lento. Eilen mun kuvailu jäi vähän vähälle, koska
sitten lounaan jälkeen mä menin näkemään mun kaveria, käytiin jätskillä ja juteltiin niitä näitä. Ja siinä menikin muutama tunti ja sitten oli jo ilta, niin en sit kuvannut hirveämmin eilen siinä iltapäivällä, mutta ajattelin tänään vielä vähän kuvailla teille fiiliksiä mun viimeistä kokonaista päivästä Suomessa. Päivän asuna toimii tällainen kukkamekko, minkä mä ostin joskus pari vuotta sitten tuolta Veromuodosta. Niin pääsee tääkin käyttöön ekaa kertaa tänä kesänä. Kello on nyt 4 ja mä kävin siis aamupäivällä kahvilla Iisan kanssa pitkästä aikaa. Ei olla nähty siis moneen vuoteen, niin oli kiva vaihdella kuulumisia. Ja sit tulin kotiin ja syötiin viimeinen yhteinen lounas mun vanhempien kanssa. Ja äsken pakkailin ja nyt lähdetään Prismaan tekemään vielä viime hetken hankinnat, eli ruisleipää ja vähän kaikkea pientä. Ja sit pakkaan vielä loppuun. Me käytiin äsken Prismassa ja me tultiin nyt Sokokselle hakemaan vähän juttuja, mitä mä tarttiin ja eikä löytynyt muualta. Mä ostin tällaisen Marimekon tasaraitapaidan, missä on tollanen pien kukkanen. Nyt on viimeiset ostokset tehty ja mä voisin nyt vähän näyttää, että mitä me ostettiin mulle. Mä tässä samalla myös pakkaan, koska kello on varti yli 6, niin lähtö lähenee. Sitten kun mä oon pakannut, niin käyn vielä saunassa ja syödään iltapalaa ja sitten unten maille. Mutta käytiin siis Sokoksella, koska kampaaja käski mun ostaa vähän jotain hiustenhoitotuotteita. Hopea, shampoon ja hoitoaineen ja sitten tällaisen color maskin. Sitten mä katsoin jo aiemmin tällä viikolla tällaista Marimekon paitaa, koska mulla ei ole yhtään Marimekon paitoja. Niin halusin sitten ostaa tän. Tää on tällainen valkopeike ja sitten tossa on toi kukkanen, niin ostin tän. Sitten tässä on Prisman ostokset. Ostettiin mulle vähän koronatestejä, koska Kanadassa mä en saa näitä ostettua, niin varmuuden vuoksi, jos tuun kipeäksi ja pitää tehdä testejä. Lentokoneeseen ostin evääksi tällaisia kaurasipsejä, ettei tuu nälkäkiukkua, varsinkin kun pääsee Kanadan päähän, niin on jo aika puhki. Sitten täällä on 5 pakettia ruisleipää. Sitten ostin irtokarkkeja. Tässä on 938 grammaa. Otin just kaikkea salmiakki-juttuja ja hedelmäkarkkeja. Sitten vähän luistinsukkia. Näitäkin saa sieltä, mutta mä halusin nyt ostaa täältä. Sitten lentokoneeseen vielä tällaisia välipalapatukoita. Ja sitten yksi dödö. Mä en muista, onko mä kertonut, mutta siellä ei ole yhtään tuollaisia roll-on dödöjä. Ne on kaikki sellaisia voidemaisia. Sitten otin tällaisen paketin, missä on jotain salmiakkivalkosuklaa juttua. Sitten mä ostin itselle vielä tällaisen vihkon. Mutta tässä oli mun kaikki ostokset, vuoden viimeiset Suomi-ostokset. Ja nyt mä yritän tunkea nää tänne laukkuun. Ja sit saunan ja iltapalan kautta untemaille. Ja huomenna pitkä päivä edessä, koska mä matkustan Kanadaan ja sit on vielä illalla treenit. Mutta jos lennot ei ole myöhässä, niin ehdin siinä välissä sitten ottaa pienen lepohetken ja syömään ja käymään suihkussa. Mutta mä voisin lopetella tän videon tähän. Toivottavasti tykkäsit olla mukana mun viimeisissä päivissä Suomessa. Ja me nähdään sit pian uuden videon parissa, mutta siihen asti heippa!